ollut tosi kiinnostava ja kiva projekti, että tein itse asiassa ihan ensimmäistä kertaa pohjalaista taloa ja sen myötä tietenkin sitten on pitänyt vähän tutustua pohjalaiseen kulttuuriin ja miettiä, että mitkä olisi nyt sitten tämän messutalon ratkaisut pohjalaishenkeen, mutta kuitenkin nykyaikaisesti toteutettuna. No esimerkiksi tässä kohtaa, aina kun sisustusta tehdään ja näin kokonaisvaltaista, niin kaikki lähtee niistä pintamateriaaleista, värisuunnittelusta. Puhutaan siis katto, seinät, lattia, väliovet, ihan kaikki se, mikä luo ne raamit sitten sille sisustamiselle. Ja tietenkin sitten kun näitä pintamateriaaleja valitaan ja näitä valintoja tehdään, niin siinä täytyy olla jo ajatus siitä, että mikä olisi se sisustus sitten ja minkälainen tunnelma olisi saavutettavissa niin kuin tietynlaisella niin kuin yhdistelemisellä. Messusisustushan on tietenkin, se on julkinen työ, niin on siinä tämmöisiä tietynlaisia haasteita. Ja itse suunnittelijana haluankin tuoda sitten messukohteeseen jotain sellaista erilaista. Ja tuli vähän niin kuin, tulisi mielellään semmoisia aha-elämystä, tällä laillakin voi toteuttaa ja tämäkin voisi olla ihan kiva ratkaisu. Sitten tietenkin messukohteessa on myöskin se, että täytyisi tehdä niin kuin koti. Eli olisi tavoitteena se, että se näyttää asutulta, se näyttää siltä, että siellä oikeasti asuu ihmisiä ja joku perhe. Ja se pientavaran ja kaiken sen rekvisiitan määrä ja kaikki se, millä se kodikkuus luodaan, niin se on kuitenkin, muutetaan kokonainen talo. Että tästäkin kohteessa tavaraa on ihan äärimmäisen paljon. Että se näyttää siltä, että se ei ole vain tämmöinen esittelyhuoneisto tai muuta. Joo, no valaistushan on tosi tärkeässä roolissa niin kuin rakentaessa ja remontoidessa. Eli sellainen hyvä yleisvalaistus, kun se on mietitty tarkkaan tai näin uutta kotia rakentaessa, niin sillä pelastetaan jo monta asiaa. Mutta sitten tietenkin suunnittelijana suosittelen käyttämään myöskin erillisiä sisustusvalaisimia, kohdevalaisimia ja muita, millä täydennetään sitten sitä muuta valaistussuunnitelmaa. Ja tietenkin sitten se, että kun valaistussuunnittelu ja valaisimien määrä on niin kuin optimoitu, niin silloin pystytään kikkailemaan niin, että kaikki valot ei ole yhtä aikaa päällä. Voi eri katkaisijan takaa sitten löytää tietyt ja voidaan käyttää epäsuoraa valoa ja näin päin pois. Mutta suosittelen myöskin käyttämään irrallisia sisustusvalaisimia, joilla tulee se kodikkuus sitten. No ensisijaisesti mä kehotan, että jokainen rakentaa sen oman kotinsa ja sisustuksen omia mieltymyksiä noudattaen. Eli tekee siitä itsensä näköisen, silloin se on viihtyisä ja se on omalle perheelle ja itselle suunniteltu. Mutta siihen tietenkin mun mielestä aika paljon vaikuttaa se, että on mietitty säilytystilat. Eli silloin kun kodissa on riittävästi säilytystilaa, niin tavaroilla on ne paikkansa ja se koti pysyy siistinä. Ja mä uskon, että tietynlainen semmoinen rönsyily ja bohemius on ihan tervetullutta, mutta se, että niin kuin tavaroille ja vaatteille ja astioille ja kaikille on riittävästi tilaa, niin sitten se lopputulos pysyy niin kuin siistimpänä.